Guten Tag, niin kuin ruotsalaiset sanois. Nyt oltais sitten lähdössä tuonne tutkii vähän, mitä tuota sodankulmasta löytyy. Sotassa Peltolammin tässä Pirkkahallin kupeessa semmonen pieni, mitä mä sanoisin, semmonen niin kuin kaupungin osa. Ja tuossa edessä näkyy niin toi Pirkkahalli, tai nykyään se on messu- ja urheilukeskus. Siellä on esimerkiksi keväällä aina järjestetään noi Hot Rod America Car Show -messut aina keväisin. Mä oon monena vuonna ollut, mutta en oo ollut 90-luvulla, anteeksi kun näytän näin, mutta 2000-luvulla en oo ollut sitten, kun on niin helkatin kalliit liput sinne, niin en oo mennyt sen takia. Mutta kyllä mielessä on käynyt, että lähtis joku vuosi sinne kuvailee niitä Amerikan autoja. No, se siitä. Mutta ilma on tässä tämmönen oikein syksyinen. Vähän on vielä vihreitä, mutta kyllä rupeaa pikkuhiljaa kellastua, kun tuolla on puita tuolla edessä, niin näyttää olevan niinku. Vähän syksyisiä merkkejä. Vielä pitäisi tää päivä olla hyvää ilmaa, että niin kuin aina yleensä ollaan sanottu, että tervetuloa mukaan ja matkaan. Niin mukaan ja matkaan sitten että ei pidetä semmosia isompia taukoja. Mennään tuonne Pirkkahallin pihaan, niin katsotaan, jos keksit tässä jotain siellä puhumista. Ciao, moro!